Sitten illan pääaiheeseen, joka on yhteiskuntasopimus. Älkää vaihtako kanavaa, tästä tulee vielä hauskaa, kyllä. Siis yhteiskuntasopimushan on viime aikojen puhutuin sopimus heti sen sopimuksen jälkeen, jossa Sirpa ja Teemu sopii, että Twitter menee nyt vähäksi aikaa jäähdyn. Joka tapauksessa yhteiskuntasopimuksesta siitä puhutaan taas. Työmarkkinajärjestöt yrittävät jälleen kerran löytää sovun hallituksen pakkolait korvaavasta sopimuksesta. Neuvottelut yhteiskuntasopimuksesta jatkuvat siis torstaina. Kyllä. Tässä on siis vaihtoehtoina joko yhteiskuntasopimus tai pakkolait, jotka on sanoina jo niin eri kuuloiset, että jos nämä vaihtoehdot esittäisi ihmiselle, joka ei tiedä niistä mitään, niin se on sama kuin kysyisi mummolta, että soitetaanko Juha Tapiota vai Dimmu Borgiria. Siis käristettynähän pakkolait on hallitukselle kiertoilmaus sille, että ihmiset saa vähemmän rahaa. Ja yhteiskuntasopimus taas on kiertoilmaus sille, että ihmiset saa vähemmän rahaa. Ja jos teistä nyt tuntuu, että tästä yhteiskuntasopimuksesta on jankattu jo kauan, niin se on totta. Koska se alkoi jo kesällä. 1991. Ydinkysymys on kustannustason alentaminen, jotta me pystymme saamaan suomalaisen työn ja tuotannon kilpailukykyiseksi. Yhteiskuntasopimuksen. Yhteiskuntasopimuksessa. Yhteiskuntasopimusneuvottelussa. Yhteiskuntasopimuksen. Tätä hallituksen kaavailemaa yhteiskuntasopimusta kun vastustetaan aika yleisesti, eikä hankkeesta näytä tulevan lasta eikä sitä toistakaan. Sitä toistakaan? Eli paskaako? Jännää, että 90-luvulla telkkarissa ei saanut sanoa sanaa paska, mutta sai näyttää siltä. Jos keskusta on näin innostunut tuomaan ideoita 90-luvulta nykypäivään, niin seuraavaksi ne on varmaan myymässä jotain leipäkoneita ja aromipesiä. Ja vaikka yhteiskuntasopimus sai sanana 90-luvulla huonon maineen, eikä se koskaan toteutunut, niin silti siitä on tullut nimi Sipilän hallituksen keskeiselle keinolle saada talous kuntoon. Ja toukokuussa, kun hallitusohjelma esiteltiin, niin Sipilällä oli valmiina insinöörimäisen selkeä näkemys siitä, miten tämä tehdään. Jos se silloin todistettavasti nämä asiat syntyy, niin silloin olemme valmiita keventämään verotusta ja luopumaan näistä säästöistä. Eli jos tämä syntyy, me annamme tämän ja vedämme tälle raksit. Jos tälle vedetään raksit, niin me vedetään tälle raksit ja tämä paketti täällä joudutaan pistämään toimeen. Raksi tuohon, raksi tähän, kirkkovene tonne ja Suomi nousu. Siis ainoa mitä Timo Soini tuossa mietti, että missä on pizzaraksi? Okei. Vaikka tämä vaikutti sekavalta, niin periaatehan siellä taustalla oli aika simppeli. Sipilä siis tarjosi porkkanaksi veronalennuksia ja kepiksi lisäleikkauksia. Ja kieltämättä Sipilä sai ton läpiviemisen kuulostamaan yksinkertaiselta, mutta näinhän siinä sitten kävi. Yhteiskuntasopimusneuvottelut ovat päättyneet tuloksettomina. Hallituksen toivoma yhteiskuntasopimus on kaatunut. Yhteiskuntasopimusneuvottelut ovat kariutuneet. Kyllä, jokainen yritys on kaatunut. Siis yhteiskuntasopimus kaatuu yhtä herkästi kuin Windows Vista. Ja näiden kaatumisten syyn kiteytti politiikan erikoistoimittaja 8:30 uutisissa maanantaina näin. No niin, Riikka, taas neuvotellaan. Millaisista lähtökohdista tähän yritykseen nyt lähdetään? No ensinnäkin pitäisi sopia siitä, mistä neuvotellaan. Nimenomaan! Eli edes ne neuvottelijat ei tiedä, mistä tässä sopimuksessa on kysymys. Mutta silti yhteiskuntasopimus kuulostaa sanana pelkästään niin hyvältä, että kyllä mä ainakin sen haluan. Ja kun mulle on kesästä asti lehdissä ja telkkarissa kerrottu, että yhteiskuntasopimus pitää saada, niin mä oon ihan valmis lähtemään tuonne kadulle huutamaan, että mitä me halutaan? Yhteiskuntasopimus! Mikä se on? En mä tiedä! Mutta tärkeintähän tässä on se nimi. Se fiilis, siis yhteiskuntasopimus ei ole mikään 80-90-luvujen tunkkanen tupo tai joku perinteinen työmarkkinasopimus, vaan se on jotain suurempaa. Hallitus lähti tällaiselle hakemaan oikeasti tällaisia uudistuksia, rakenteellisia uudistuksia työmarkkinoille. No nyt näyttää siltä, että tehdään hyvin perinteistä työmarkkinasopimusta. Ei! Eli yhteiskuntasopimus on vaan uudelleen paketoitu työmarkkinasopimus. Eli se on vähän niin kuin Twix. 90-luvulla se oli siis Rider. Ja sit se oli Twix, ja nyt sitä yritetään myydä meille taas Riderina. Kyllä. Eli ehkä yhteiskuntasopimuksesta on lopulta kyse vaan politiikan kielestä, jota on joskus vähän vaikeaa ymmärtää, mutta noin viikon uutisilla on ratkaisu. Oletko hakoteillä? Etkö ymmärrä, mistä hallitus puhuu?
Ei hätää. Uudesta Sipilä Suomi Sipilä -sanakirjasta löydät selvyyden pääministerin suosikkitermeihin, kuten tuottavuusloikka, palkan alennus, pakkolait, palkan alennus, yhteiskuntasopimus, vatuloitu tupo. Nyt myös kätevä mobiiliversio Sipiläättöri. Syötä sana Sipiläättöriin ja tiedät, mistä puhutaan. Älä siis vatuloi, vaan osta Sipilä Suomi Sipilä -sanakirja heti ja saat nopean tilaajan etuna kinttaat.